Moi. Hei, me ollaan täällä Kokkolassa vieläkin. Musta tuntuu, että meillä on vähän jäänyt näitä meidän omia kuulumisia niin kuin päivittämättä videoita ja tälleen, tai mitä me on tehty, touhuttu ja mikä meininki. Hello. Anitra tuli juuri kipsin poistosta, eli mehän joudumme ajamaan Kokkolasta tänne Poriin autolla. Ja suur ennen kuin sanon mitään, suur kiitos Jennin kipparille auton lainasta. Täällä me Volvoillaan. Hyvä Teemu, kiitos. Hyvä Teemu, kiitos tosi paljon. Ollaan tulossa. Sitä mä olin sanomassakin. Joo. Yes. Joo, siellä oli kipsi lähti veks. Ja sitten sain harjoitteita, että nyt sitten alkaa kova kuntoutus. Ja tämä nyt on aikamoinen hirveän näköinen, mutta ei tässä nyt kukaan. Täällä on vähän leikkausarpeen näkyvin, sekin on ihan siistin näköinen. En näytä Frankensteinin morsiammelta. Ja koska tämä iho on nyt ihan hirveän näköinen, niin se kipsimestari antoi mulle sukan, niin ei tarvi kauheasti hävetä tässä kotimatkalla. Mulla on oma ja kenkä. Aina saa hävetä. Aina pitää ja saa hävetä. Komentosiltatyöskentelyä pääsen kyllä tekemään, mutta köysi hommat ei oikein onnistu. Vielä on vähän, siinä kestää vähän aikaa. Siinä menee vähän aikaa ennen kuin uskaltaa. Varmaan siis jalka kestäisi, mutta se on tosi jäykkä. Ja sitten on vähän semmoinen oma, että sitä varmaan varoo aika paljon, ettei vaan nyt sattuisi mitään. Sillähän me toi livenpätkäkin tehtiin tuossa vähän meidän kuulumisia silloin nyt perjantaina tuossa. Niin. Kauheasti ollut puuhaa tässä näin. Mehän lähdetään täältä nyt sitten tulevalla viikolla. Joo. Nythän on sunnuntai. Eteläpäin. Eteläpäin. Reposaareen me kyllä topataan siinä sitten. Niin ollaan vähän lomalla. Niin. Terkot sinne Räpsöön, kun katsotte, niin tullaan sinne taas tuossa parin viikon sisään. Joo. Niin ja hei, tuohon laituriprojektiin liittyen, siihen on tullut kivasti kuvia. Ihmiset on laitellut sähköpostiin. Kiitos vaan kaikille. Palaan siihen laituriprokkikseen tässä, kun tämä meidän kiertue on loppupuolella tässä nyt ja sitten päästään tuonne Reposaareen, niin siellä mä voisin ruveta käymään läpi sitä materiaalia. Siinähän on käynyt sitten ilmeisesti niin joillain kohdin siinä asiassa, että kunta on myynyt niitä alueita jopa sitten tietämättä, että ne onkin valtion alueita. Että vähän sama kuin olisi joku myös vahingossa tuosta vaikka kantatien varrelta P-paikan jollekin. Kun se ongelma, ei siinä kunta ole väärin tavallaan menetellyt toisaalta, mutta kun ne ei tiedä, että ne on sitten valtion alueita. Katsotaan, miten tämä etenee tämä homma. He kiitti paljon sit matskusta ja tuossa oli Ylekin tässä yhteydessä sitä asiasta. Saapa nähdä, tuleeko sitten jutun pätkä jossain vaiheessa ja tällaista. No nyt sitten tämä sopu. On ollut vissiin, onko se nyt sitten Venäjän vallan aikana? Joo. Niin tuo 1905 se on rakennettu. Joo. Joku venehistoroitsija niin se tiesi sen. Ja sitten se sanoi heti, että se on Vaasassa tehty. Joo. Siellä telakalla. Ja se on Kokkolan satamalle tehty. On ollut se sota-aika, niin kun on pitänyt antaa kun on tehnyt niitä kuunareita ja mitä liittää, silloin kun on vielä ryssät ollut täällä. Joo. Niin ne on hajottanut päällirakenteet näistä aluksista täysin. Joo. Kun on ollut puuta, että ne näyttää ihan romuilta. Siellä on ollut iso jäänmurtajakin ja se on rikottu kaikki päällyrakenteet. Näyttää romulta, arvottomalta. Ja sen jälkeen siihen on tehty sitten tuommoinen peltikansi ja siinä on, se on niiteillä tehty tuo. Joo. Tämän näköistä on kannella täällä. Tässä on ankkuripeli, tuommoinen käsikääntöinen. Noi. Ohjaamo on siellä. Hitsaaminen on vasta tuli joskus 50-60-luvulla. Joo. Sitä on aikaisemmin tullut. Ja se on ollut höyrykoneella toi. Joo. Siksi mä sen laitoinkin rekisteröin, niin se on SS-sopu. Just näin. Ja sitten se tuli. Onko toi sopu niin kuin alkuperäinen nimi? Vissi joo, tai mä en tiedä, onko sillä ollut nimeä silloin, kun se on rakennettu. Että mä en tiedä, se on vissiin sitten, kun se on tullut Kokkolaa satama.
telakka satamalta, niin se on mennyt tuohon sahalle. Pitääköhän tuo nimi johonkin tuota sovintoon, kun se on sopu, olisiko siinä ollut joku se tuota, voi olla, joo. Yhteisprojekti tai jotakin, liittyykö jopa sotahistoriaan, en tiedä. Siinä on, sen mä tiedän siitä, että se on niinkö, onko se niinkö vettä silloin ajettu isoa aluksia ainakin nyt sitten no loppuajasta. No noitten tukki tuota niin, systeemeitten niin. Kyllä. Wikströmi moottori ja se on Listerin kansipatentilla toteutettu. Wikströmin koneet alkoi ole tehottomia silloin ja liian raskaita, niin yritti vielä tuolla Listeri patentilla saada lisää tehoja siihen. Tässä on ollut höyrykone aikaisemmin. Siinä on ankkuri.